Hei, harjoitellaan, miten puhutaan roskaa. Ootko valmis? Joo. Okei, mä sanon sanan ja sä vastaat sanalla, joka tulee mieleen. Okei, anna tulla. Jäte, Pönttö, lajittelu, helppo, kasvihuone, kaasu, päästöt, pois, kaatopaikka, vikapaikka, kierrätys, kannattaa, ympäristö, ystävä, Lassila. tikanoja. Miten sulta tänään sujuu roskan puhuminen? No ihan hyvin, kokeillaan vaikka. Okei, mä sanon sanan ja sä vastaat, mitä tulee mieleen. Pahvi, Sininen, paperi, vihreä, bio, ruskea, energia, oranssi, lajittelu, ekoteko, luonto, kiittää, kierrätys, mestari, Lassila. tikanoja. Tiedätkö, että mä olen nykyään tosi kova puhumaan roskaa? Oot sä kyllä edistynyt. Koitetaan niin, että mä sanon sanan ja sä vastaat, mitä tulee mieleen. Lajittelu, Sujuu, kotipiha, kätevä, neli, lokero, jätteet, kiertoon, jäteauto, hybridi, pakokaasut, pienet, äänet, hiljaiset, edelläkävijä, kävijä, Lassila. tikanoja. Onnellinen on hän, joka saa laivan kannelle astua. Onnellinen on hän, joka saa merituulessa karaistua. On paikka, jossa koen mä sen, tervan tuoksun ja elämyksen. Tiedän miksi vesille vetää veri, missä joki päättyy ja alkaa meri. Forum Marinum. Tästä alkaa meri. Tämä on pohjoisen talvinen maisema, juuri Homo sapiensin suuren lomavaelluksen alkaessa. Myös jouluruuhkaksi kutsuttu ryntäys tapahtuu autolla ja hyisissä olosuhteissa. Katsokaa, auto sammui kesken matkanteon. Näitä hetkiä saadaan harvoin nauhalle. Perheenjäsenet elehtivät ja huutelevat, kun kuljettaja-isä tuumailee jotain konepellin alla. Perheen äiti heiluttaa hänelle kännykkää. Olemme todistamassa erästä luonnon eriskummallisinta tapahtumaa, haukkamiesten kutsuhuutoa. Kyllä, kännykän ruudulla on numero 0100 2400. Äiti hoitaa kutsuhuudon itse. Kohta näemme, kuinka haukkamiehet eli falkit pelastavat lajitoverinsa lumiselta maantieltä. Nyt punainen Falk-auto pysähtyy helpottuneen perheen lähelle. Haukkamiehet tietävät, mitä tekevät, ja pian kohtalokas tapahtuma on pelkkä muisto vain, ja perhe jatkaa onnellisena matkaansa. Falk. Hinaus- ja tiepalvelut. Haukkana paikalla. Toivottavasti emme tapaa tänä jouluna. Jos kuitenkin matkasi tien päällä katkeaa, soita tähän numeroon 0100 2400. Falk. Hinaus- ja tiepalvelut. Haukkana paikalla. Tässä numero, jota toivon mukaan et joudu käyttämään. 0100 2400. Falk. Hinaus- ja tiepalvelut. Haukkana paikalla.